Itse asiassa sanoisin, että kaada vaan kaatelit. Että mä kaatelen pitkin pöytiä. Mä muistan yliopistolla. Mä aikanaan tulin latinaan proota, niin siellä oli sellainen Päivä Oksola. Niin kaadoksi me joka selitti latinan kieli ja suomen kieli sanoja myös. Niin sanoi, että oli agoo-sana. Joka on siis ajaa. Ajaa. Niin kun se osoite onkin sometime, eikä sometime 2011. Mä laitoin sometime 2011 F2F8. Se on tää mun lyhenne. Tää olisi aika hyvän muotoinen pöytä. Tää on vähän pyöreän pöydän tuntunen, mutta ei kuitenkaan. Pääkin löytyy tarvittaessa. Niin. Mulla on mikki kato päällä, niin tuplaa. Okei. Okay. Siis saatat pois mikki. Aivan. Niin. Joo. Ei mulla olisi päällä se vielä. Kiitos. Ei, mulla on mikki päällä. Tuolla on. Nyt mulla on mikrofon. Kerro, hei. Tänne vielä. Kuka olet? Hei, olen Anna Leikkari ulkoministeriössä verkkotoimittajana ja sosiaalisen median suunnittelijana. Se voi Jarmo Lahti, JAL53 Twitterissä. Irmeli Arvo, Connect Irmeli joka paikassa. Oskari Niitamo, O Niitamo. Ilkissä. Okei. Ilmoittautumisesta. Ja minulla on nyt sellainen ehdotus, että käytettäisiin niitä viime vuoden pohjia, koska meillä on sitä Ilmari suostuu kyllä sponsoroimaan järjestää meille edelleen. Se toimi hyvin viime vuonna. Ja me voidaan tehdä niinku semmoisia lomakkeita ja kirjeitä ihmisille ja osallistumislistoja ja muuta siitä. Sitten meillä oli oikeasti sä olit lähettänyt sen, mä olen löytänyt Googlesta sitä sponsoripohjia. Niin nekin on olemassa, ja jos nyt vaan sitten Venecon suostus tililiikenteen osalta. Tästä ei ole kyllä keskusteltu. Ei ole keskusteltu, pannaanko linjat korkeaa.